Tässä tuli huomautuksia kuulijoilta, että sulla on niin matala ääni, että se jo muistuttaa lähinnä niin kuin tällaista death metal laulajaa. Onko mitään mahdollisuutta, että jos me laitettaisiin tästä vähän niin kuin heviä soimaan, niin voisit öristä tähän päälle jotain? Edellisen kerran sitä on verrattu Barry Whiteen kyllä. No, Barry White on hyvä vertaus myös. Mulla on myös Barry Nyt White. sä oot huutanut televisiossa, niin kaikki tietää, että sieltä voi myös tulla sitä. Se johtuu siitä. Onko mahdollista, jos mä laitan tästä, mulla olisi 13 sekunnin death metal kappale Rotten Soundilta Curses, niin haluatko tähän niin kuin huutaa esimerkiksi päälle vaikka death tai jotain vastaavaa? Tai semmoinen joku teidän niin kuin vaalilause sinne päälle. Okei. Hienoa! Tehdään näin. Okei, no niin, tästä se lähtee NYT. Siinä tulee Hope. I hope. No niin, Hope. All right. Tämä kävi hyvin.